Intraossaalineulan indikaatiot on oikeastaan se, että jos ei suoniyhteyttä saada välittömästi elvytettävälle potilaalle, maksimissaan 2 lyhyttä yritystä ja sitten mennään IO-yhteyden asettamiseen. Tai sitten jos on elossa oleva potilas, niin muutaman yrityksen jälkeen, jos IV-yhteys ei onnistu, niin siirrytään IO-yhteyteen, mikäli potilas tarvitsee suonen sisäistä lääkitystä tai nesteytystä. Kontraindikaatiot IO-neulan laittamiselle on magneettikuvaus, koska se on magneettinen esine, magneettista metallia osittain. Äskettäinen trauma tai murtuma kyseiseen luuhun, infektio joko pehmytkudoksessa tai luussa, eli osteomyeliitti, aiemmin laitettu proteesi, taikka sitten jos samassa luussa on ollut IO-neula viimeisten parin vuorokauden aikana. IO-yhteyteen voi laittaa kaikki samat nesteet, verituotteet, lääkkeet, mitä IV-yhteyteenkin. Samaten siitä otettua verinäytettä voi hyväksikäyttää aika monen asian analysoinnissa. Vähintäänkin sokeri ja veriryhmä on semmoista, jotka sitä helposti saa otettua. Nestepussi, painepussi, nesteensiirtoletkusto, kolmitiehana, intraossaaliyhteyden kulmayhdistäjä, intraossaalineula, EZIO-pora, kanyylin kiinnitysteippi, 2 kappaletta 10 ml ruiskuja, 5 ml aspirointiruisku, kristalloidia huhtelunesteeksi, puhdistuslappu, tavallinen neula, suodatinneula, lidokain 10 mg millilitrassa tai 20 mg millilitrassa, tehdaspuhtaat käsineet, särmäjäteastia, haavataitoksia. Pumppaa painepussiin painetta 300 yksikköä ja ilmaa letkusto. Saadaksesi humeruksen pään parhaiten esiin, käännä potilaan käsi sisärotaatioon ja aseta kämmen takapuolen kautta selän alle. Paljasta potilaan iho ja varmista, että pistokohta on ehjä eikä siinä ole infektion merkkejä. Aseta toinen kätesi vertikaalisesti potilaan kainalon päälle ja toinen käsi olkavarteen keskilinjasta lateraalisesti. Laita peukaloiden päät yhteen ja vierekkäin iholle. Tämä tekniikka varmentaa asetuspaikan proksimaaliseen humerukseen. Palpoi humerus olkavarresta. Puhdista iho kertapyyhkäisyllä desinfektiolapulla ja anna alkoholin haihtua iholta. Yhdistä neula poran magneettikärkeen ja poista neulan suojus. Pistä neula kohti suoraan ihon läpi luun pintaan saakka. Poraus tulee tehdä liipaisinta yhtäjaksoisesti painaen ja poraus lopetetaan heti, kun tunnet vastuksen häviävän. Vastuksen hävitessä neula on luuytimessä. Poraa ei tule painaa porattaessa, sillä silloin ei välttämättä huomaa vastuksen katoamista. Irrota neula kanyylistä ja laita se suoraan särmäjäteastiaan tai neulapakkauksen mukana tulleeseen astiaan, joka lukitsee neulan sisäänsä. Tämän jälkeen varmistetaan kanyylin oikea sijainti aspiroimalla verta ruiskuun. Puhdista ja kuivaa ympäröivä iho ja kiinnitä kanyyli paikalleen siihen tarkoitetulla kiinnitysteipillä. Kiinnitä lidokainilla esitäytetty kulmayhdistäjä kanyyliin. Tajuissaan olevalle potilaalle annetaan 2 tai 1% säilöntäaineetonta puudutusainetta eli lidokainia 40 mg hitaasti 120 sekunnin aikana bolustaen. Elottomalle tai tajuttomalle potilaalle puudutusainetta ei tarvitse laittaa. Anna puudukkeen vaikuttaa noin minuutin ajan. Tämän jälkeen huuhtele 10 ml kristalloidiliuosta
esimerkiksi keittosuolaliuuksella. Volusta huuhteluneste mahdollisimman suurella nopeudella, sillä tämä rikkoo hohkaluurakennetta ja parantaa IO-yhteyden toimivuutta. Huuhtelun voi suorittaa tarpeen mukaan uudelleen. Huuhtelun jälkeen lisää vielä 20 mg lidokainia ja huuhtele kristalloideliuoksella. Kiinnitä nesteensiirtoletkusto kanyyliin. Varmista, että neste lähtee tippumaan ja lisää tarvittaessa painetta painepussiin. Kanyylin katkeamisen estämiseksi varmista, että potilaan käsi ei pääse nousemaan hartialinjan yli. Tarkkaile pistokohtaa ja potilaan vointia. Mikäli potilaalle ilmenee komplikaatioita, esimerkiksi nestettä vuotaa pistokohdasta luukalvon alle tai pehmytkudoksiin, poista kanyyli käyttämällä 20 ml Luerlock-ruiskua. Kierrä ruisku kanyyliin ja käännä myötäpäivään samalla ruiskua ulospäin vetäen.